Miten ihmeessä meidän mukaan tuohon poroon, anteeksi korjan, karibuun osuttu? No, se on kuitenkin käytännössä sama eläin, poro ja karibu eri nimellä. Mutta ei me näköjään osuttu. En tiedä yhtään mihin meidän kuti lähti, mutta ei ainakaan eläimeen päin. Ja taustalla ulvoo sudet. Ja kuten arvata saattaa, lähdemme etsimään missä ne majailevat. Kuulostaa, että ne ei ihan tässä vieressä ole. Mutta katsotaan mitä tapahtuu. No nyt aletaan olla tämmöisellä vähän harvemmalla alueella puuston suhteen. Oikeastaan vähän sen näköinen paikka, missä olen jossain luontodokkareissa susia nähnyt, kun ne ovat täällä päin maailmaa elelleet. Katsotaan. Siellä meillä on. Minkälaisia yksilöitä meillä on tarjolla. Tuskin kuulevat tätä. Lisäksi tuo ulvonta kuuluu myös vähän tuota oikealta. Onko täällä tosiaan näin paljon eri laumoja? Katsotaanpas nyt vielä minkälaisia susia täällä on. Okei, 7. Mama 8. Tuon susi, jonka haluan. Ehdottomasti vähän aksea. Tuuli ei ole kovin suotuisa nimittäin. Mikä tuo ääni oli? Kuulitteko te jotain? Joku olisi murissu. Ehkä se oli mun maha. Oh-oh. Murinan lähde löytyy aika äkkiä. Ole kasi. Ei. Sinne taitaa kasi karata. Meillä on yksinäinen susi. Niin tosiaan. Nämä sudet liikkuvat joko yksin pienissä porukoissa. Oliko sitten isommat laumat 8-12 kappaletta. 8 ainakin, tuo 12 voi olla liikaa. Mutta tämä on tosiaan yksinäinen susi. Ihan mielenkiintoista nähdä, miten ne käyttäytyvät. Aika kuumottava tuo murinakin kyllä. Näköjään se ei reagoinut tuon meikäläisen syöksyyn millään tavalla. Tässä on kyllä helppo ampua. Mutta leikitään nyt vähän vielä. En tiedä, pystyykö se päälle hyppää. Ei näköjään pysty. Ja siitä eeppinen lonkata laukaisu. Ketään muuta ei näy, joten tämä oli tosiaan yksinäinen susi. Ja nämähän sudet eivät hirveän helposti käy kimppuun. En muista kuinka harva kohtaaminen loppujen lopuksi todennäköisesti johtaa tällaiseen aggressiivisen käytökseen. Mutta ei tosiaan ihan joka kerta. Kuitenkaan. Mutta nyt harmittaa se, että tuo susilauma todennäköisesti lähti karkuun. Ja myös se level 8. Ai ai ai, mikä herkku se tos tullut. Katsotaan nyt vielä kuitenkin. Siellä on jotain susia. Mutta löytyykö enää level 8? Mene ja tiedä. On aika kuumottavaa hiipiä täällä. Tämmöstä mäkeä ylös ja sitten nähdä tuossa edessään iso susilauma. Tokikin oikeassa elämässä ne juoksisivat karkuun. Mutta tähän peliin lisätty vähän tämmöstä Hollywood-meininkiä niin kuin pelin tekijät kertoivat. Onhan se tietysti aivan erilainen pelote, kun sudet voivat oikeasti käydä kimppuun. Oh,
Ovatko ne sitten lähellä tuota lepopaikkaa? Todennäköisesti ovat. Nyt en ainakaan spottaa yhtään. Mitäs kiikareilla? No ei se kyllä yhtään sen paremmin mennyt kiikareillakaan. No niin, siellä. Ja näkyään siellä on yksi tommonen valkoinen komea yksilö. Katsotaan nyt löytyykö sitä level 8 täältä. Tuskin kuulevat tätä, mutta aina voi yrittää. Sitten näköjään ryömitään oikein. Tää on kyllä varmaan jotain erikoisjoukkojen juttuja. Välillä unohtaa, miten buginen tää peli on kaiken kauneuden keskellä. En kyllä löydä sitä level 8 millään. Väittäisin, että jokainen susi on käyty läpi ainakin kerran. Seiskoja on useampi. Mutta ei sitä kasia. Joten... ei, kyllä mä katon vielä. Mä vähän siirryn tänne sivumpaan ja yritän huomaamattomasti kiikaroida ja löytää sen kasin. Mutta näyttää tosiaan, että sitä ei ole enää. Joten varasuunnitelma on se, että ammun tuon valkoisen level 7 ihan komea yksilö. Yksi asia, mikä hieman pelottaa, on se, että miten tämä lauma reagoi, jos tämä käyttäytyy aggressiivisesti. Käykö ne kimppuun vai juoksevatko karkuun vai käykö vain ammuttu kimppuun? No. Se selviää hyvinkin pian. Okei, ne liikkuu tänne päin. Yritä haavoittaa mahdollisimman montaa äkkiä. Valkoinenkaan ei suostu kuolemaan. Oh-oh. Tää on muuten... todella iso lauma. Voin kertoa, että me ollaan pulassa ja me ei tulla... Kattokaa, kuinka paljon niitä on. Tää on paljon kuumottavampaa kuin mä uskoin. Wow, wow, wow. Okei, yksi kuoli siihen. Oi, se ei tykännyt yhtään. Nyt me ollaan mennyttä. Siinä ei kauaa menny. Huhhuh. No nyt ollaan jälleen pelipaikoilla, siellä näkyy yksi kuolleena. Kyllä me varmaan joku 3-4 saatiin hengiltä todennäköisesti loppujen lopuksi. Mutta oli kyllä todella iso lauma. Varmaan liki 10 oli niitä susia. Jotenkin sen lauman kolmasta hahmotti siinä vaiheessa, kun ne kävivät kimppuun. Ja miten äkkiä ne muuttuivat rauhallisista, leppuisaa elämää viettävistä susista tuollaisiksi todella kuumottaviksi. Siinä ei paljon kyselty. En usko, että tuosta voi mitenkään selvitä. Toki jos First Aid olisi ollut hirveästi, niin ehkä olisi vähän pitempään selvitty. Täällä on tämä valkoinen. No kun mä sen nähnyt, jotta ei se olikin kaatunut puu. Siinä se nukkuu niin nätisti. Ammuttiin aika huonosti.
Mutta sitten on ihan eri ääni kellossa. Otetaan tää ihan vaan tää värin takia käsittelyyn. Harmittaa, että se level 8 pääsi pakoon. En yhtään tiedä minne se meni. Mutta ei se haittaa, tuo on ihan ok. Entäs tämä sitten? Tämä on tämmönen punertavan ruskea, ihan tyylikäs yksilö tämäkin. Ja ihan ok, saatiin osumaa. Kaksi. Okei, meillä on hirvi. Voitaisiin vaikka rahan puutteessa ampua tämäkin. Noin, se luikahti sydämeen komeasti. Ja kun mä olisin nähnyt jotain ja niinhän minä näin. Testataan. Miten tämä lauma käyttäytyy nyt? Tuleeko ne kimppuun vai ei? Tämä on vähän kuitenkin tieteellistä tutkimusta. Tällä kertaa lauma on passiivinen. Eikä tässä laumassa ole kuin... No seiskoja on. Muuten on nelosia ja kolmosia. Ei vieläkään meidän kasia. Okei, tuolla on yksi kappale vielä. Kaatuneita susia. Käydään hakemassa se. Kyllä se vähän jäi kaivelemaan se level 8 menetys. Timanttinen susi heti alku olisi kelvannut. Ihan hyvä yksilö. Otetaan tämäkin tästä mukaan ja jatketaan matkaa. Ei löydy level 8 sitten millään. Olen luopunut jo toivosta. Okei. Taas mennään. Yksinäinen susi tuli jälleen vastaan. Murisee kuin mikäkin. Mä voisin oikeastaan testata, että miten tää tota tekee damagea meihin. Mä edetään ihan heti tapaamaan sen hyökätä. Kunhan sen saisin sen hyökkäämään. Tulee vain lähemmäksi. Pitääkö meidän pysähtyä vai mitä? Kettukin siellä huutelee väliin. Nyt se tulee. Pari osumaa. Mihin meidän kurit menee? Nyt me ollaan mennyttä. Me ei millään ehitä lataamaan. Ja siihen kuollaan näköjään rinta rinnan. Olipas kaunis ja runollinen loppu tälle taistelulle. No joo, siinä vähän tutustuttiin susiin ja tähän uuteen Yukon Valley -karttaan. Palataan ehdottomasti näihin maisemiin, kauniisiin lumisiin maisemiin tällä hetkellä. Hyvinkin pian. Minä kiitän seurasta, toivottavasti pidit videosta, ei muuta kuin moi moi. That's a little bit.